Paljonko tuossa ensin illa sai on tässä? Ei tarkenna. No mä näen nyt. Kolme milli. Sato keskiviikko iltana vettä. Kolme milli. Nyt ei tuo raukka osso nyt. Suurento. Tarkento. No niin. Isottaisin mie. Koko homman lopetan tässä, kun jo koko viikko on tullut mitään tehty. Mie on tehnyt koko viikon, mutta en ole tehnyt videon jo mitään. Jättäisin pitää jonkun viikon tauon tässä. Niin tuosta nuo jäi vielä. Nää pitää ottaa tänä päivänä pois. Roskat. Kummallekin puolella motopyörä. Nyt pitää lähteä tuota. Niin, huomenta vuon tuota. Torsta aamua mennään. Pakonien lämpötila on 6. Polakki on moto. Naapurimme tässä. Nyt pitää tuota. Hyvä, joo, ottaahan nuo vannat mätät pois tuolta. No. Hirmurun minä kun ottaa ne vannat mätät pois. Mehti pitää uudistaa. Mä vaan tuon oveen laitan, kun jos se jättää ovi laita kiinni. Ei niin. Ei lukko laita, niin on heti. Se on heti lentää sitten. Tulloo tuulen nujakkaa. Minun tuota säppiä soppoi, mun pitää ottaa sieltä se hiiles kanki. Otan seipään tuosta. Tässä on seiväs kanki. Ovi pitää saa auki tuolta yllätä. Niin. Pulsäkki odotetaan pois tuolta. Lähdetään mönkijällä tuonne mettään. Tätä verran on puuta palannut tästä jo. Oikeastaan joutuu lämmittämään uuni. Tuolla moto on tuolla. Toisella puolella ajokone. Otetaan puukko mukaan. Puukko, tuo puukko on terävä. Lähdetään nyt tuonne. Nyt me lähdetään tuonne tuohon mehän reunaan. Katsotaan mitä me tehdään siellä. Toinen lähdetään. Otetaan puukko mukaan tuohon taskuun, jos ei puttuisi tuosta vaan. Hassikalla yksi päivä ajon tuossa. Se ei tehdä vaan vuoritakkoa vielä murroksista. Nimellä akselista, niin ei katoa mikä siinä on. Tuohon panin kallelle, niin ei tarvitse ottaa öljyä kaikkia pois. Ei tarvinnut ottaa öljyä, niin pääsee helpommalle. Siinä pitää se vissiin se uusi tehvapinta. Tehvapinta uusi vissiin hommata siihen se holokki. Tuohon laiton kaiken paras on halogeeni. Ei palaa.
Eikä palaa yötä sitten. Halokin, niin panin tunnusti me uusi viikolla. Kahatta lähtikö tää käyntiin. Täällä on aika tietoja. Lähtikö tää käyntiin? Katsotaan tuosta. Katsotaan tuosta. Ei nyt tällä ajanut monen viikkoon. Tässä on huono akku. Onpas hirmu pöly. Eli se myrsky oli sillä. Onpa tomsu joka paikassa. Ei täällä ihan varmaan, mikä aku lataa. Voi vittia. Voi helvetti näitä vanhoja. Tuossa ei kestänyt akku vuottakaan. Kekele näin kanssa, saatana. Pitäisikö se brattuli akku saatana laittaa näin? Pipa lattauksen tähän. Pipa kiitän vähän tuosta ja mä jään tuonne sitä. Pallaturrin. Mikä akku tää? Mikä tää nimeltä on? Tiin mitään, ei tiin. Ei tiin mitään. Miskaan tuoko tämmöinen? Kärri on taas. Kärri on jynyt alle. Ennenkö tää vetämällä lähemmättä? Oi jaa merkele, siitä ei tarvii järjää. Niin vitun vittu saada. Riipu siinä. Riipu siinä sitten. Ihan sekö tuo. Ei se pitkään tarvitse laada tuossa kun. Tuolleen tuo on. Jolla samanlainen latur oli, en muista. Ihan samanlainen oli. Olisiko se mehtämä niillä ollut? Heti ruvesi tuo akku kiehumma. Aika nopeasti ottaa tuon virran. Semmosta. Aika nopeasti ottanut koitetta. Eikä tuossa lähti kävelemään tuonne sen verran heinää tuossa on. Jotta heinää on tuossa rassus kävellä on. Ajettais mönkiä tuonne pellon pihättyyn. Otetaan lähteekö se käyntiin. Yeah.
se napsahti toistuu. No niin. Joo, siinä napsahti toistuu. Lämpökytkin tuosta jo. Tuosta. Palataan tää romu varrin vielä. Kyllä nyt kiusovat. Nyt jopa vastailemaan. Jos tuntipan numero soittaa. Hei, nyt riittää virta. Nyt on mersuakku tuonne mennyt. Nyt riittää. Nyt ei tapella ennen. Koitetta. Me ei ruvennut vuottamaan. Mikä sinä nyt? Mervo astuhan päästä. Mikä sinä nyt? Mitä se lähtee? Ei se kun... Tiedonä putommaa sinne säätänä. Hätää vilikut pieleen tuli tälle. Epi käynnistä, älyttä. Mikähän tässä maksaa nyt? Pitää huvat tuot täysillä nää, tässä on sähköongelmia ollut. Tässä on sähköongelmia, täysillä tällä pitää huvat tuon kun lähtee käyntiin. Tää on kiinni. No, hapettunut, onko napattiin jo ja kenen miten on. Mitä vanhoja. Mitä vanhoja. Pyörisova ei. Napa ei oo kiinni kunnolla. Tässä vaan kun rosko.
lähet. Joo, tuu napa ei ollut kiinni tuossa, niin ei sun täyttä virtaa akulta. No lähdetään ajelemaan tuonne. Vähän ryppiä läpi. Läks kaikki paalit pois. Tuon on moi palaaja, tuo pitää ottaa pois. Tän tää tähän. Jätän käymään. En saa muuten sammun käyntistä. Tuo motori tullut aika lähelle tuossa rajaa. Iän kuuluu. Ei oo tässä mehässä. Nuapuri on tuolla. Tuossa mennään, jos tuon moton tullaan tuota koivikkoa pitkin se mennään. Se mennään tuosta reunaan. Tuolta. Nyt otetaan tää työ, mitä me tuossa... Tässä on semmonen homma kävi, että... Tässä oli hirvinauhat, nuo keltaiset. Ja nyt ne on tämän näköiset. Ja taimille on käynyt tälleen. Taimet on syöty. Eli tässä ei ole mitään tuota. Tässä ei ole avittana yhtään nuo olevina hirvinauhat on myyvää hirvinauhoina niitä, mutta niin otan pois nuo muovit. Tälle nämä on syöty. Koivun taimet. Aika paljon on tästä tuostakin. Onko ne syönyt tuo kaaris vai hirvikö ne tää on syönyt?
Joku varvat jäljellä ennen. Ei ne on muahankaan puhunut vielä on. Jälki jää siinä on. Hirveän jälki on tuossakin. Tuossa on hirveän jälki. Tuossa näkyy selvästi ihan. Joo, tähän tullaan muutos. Tähän tullaan kyllä muutos. Tää on niin etelä asutuksesta, että tähän tuota. Ja tässä ravi rauhassa hyvää näitä ihan. Koira haukkuu tuolla kankaan. Ja niin me tyyneessä. Mitäs te lähden vetämään tuonne päin? Sinä otto sankko mukka, että siihen sun laitettu on. Nehän mun sankko. Sankko piti ottaa mukka. Mihin ois sanonut laitettu? Mihin on vaikea tuosta nyt. Vaikea on jo asetta mihin laittaa. Tällähän minä napsin siitä. Onneksi ei tuule nyt. Aina ollaan turvalla. Tällähän me rupeen puukalla napsimaan näitä poikki. Tälle. Nää on vaan jätettä. Tälle. Mun pitää mukana kuljettaa näitä. Ei ne luontoon pidä sitten nyt. Ei ne luontoon pidä. Tuolle minä otan mukana pientutia. Tuosta lähden nyt. Jos minä rupean pujottelemaan niitä tuota puun ympäriltä, niin joku poikki vaan siitä. Sitä helppoa lähti tuon. Joo. Kato, tää on valmis työ tuossa. Niin. Olipa siinä kuuma. Lämmit tuli. Rukkaset. Märkä oli tuo nauhanin kanssa rukkaset tuota. Nahka tuommoiset. Käsintit oli. Niin tuossa ne nyt on. Tuota verran tuli. No ongelma jätettä on nämä. Ihan tuli lämmin. Vejin tuolta. Kyllä sen pitää puukko olla on niin. Pienet. Isompi puu on siinä mennyt, vetämällä mennyt, mutta ohkainen puu niin jarruttaa, joutuu poikki mennyt. Aika heikkoa nauhoa, että minä koitin tuossa, niin ei oikeastaan puolta kiloa kestä tuo nauha, kun mennyt poikki. Napsahtaa tuosta jo. Se on aika hepponen nauha, tuota myvää vielä pannaan tien varteen. Monet saat kilometrit laitetaan tien varteen, noita nauhoja. Hirvinauhoja oikeastaan olevinna. Ei sinne varmaan, niin hirvinauhoja olevinna väittät oleva. Ei sinne nyt jäänyt yhtään. On nyt siistin näköinen. Luvan kansahan minä otan. Tää otan luvan kanssa. Tässä ei ainakaan ne ei pärjännyt. Ei. Huono oli tässä. Kokemus oli huono.
Luvan kanssa otin pois. Joo, tähän tullaan nyt taimin muutos tullaan tähän nyt. Nyt tähän tullaan nähtävästi kuusta. Kuusi puuta tullaan tähän nyt. Niihin ei tuota, eivät kaijo, ei ruuat. On sinne muutama jäännökkä, niin kuin tässä on. Tuossakin. Jo tämmöstä. Mie lähden nyt syömään. Siinä on poltettu. Mie lähden syömään tuota ja sitten lähden posti hakemaan kävelemällä. Sitten loppuen tuota ajamaan. Otan mulla roskat pois tuolta. On siinä tuossakin hirven jälki. On. Tuossa on ne monttu. Ja tuossa on toinen. Kavujon kuva on ihan. Siis on tässä. Tässä on se tämmönen. Hirvenmiehet tietää. En ole hirvenmies, mutta se on nyt mönössä se. Tänne päin on mennyt tuo elukka. Se on mönössä nyt tuo jahtikaas. Niin visko on nuo mönkijän pienen tuo. Tuossa ne mennään. Pannaan pakoputkeen kiinni tuossa. Niin se on hyvät roihut sieltä, jos se syttyy tulle. Joo. Koitetaan lähteekö tää käynti. Eikä tuu istu, mun pitää olla tuostahan misoon. Tässä miso on jarruu tähän päin, niin tuu tuosta. Pitäisikö pitää vähän ryyppyä? No mitä sen käyttää akstaatta tähän nyt? No käydään tuolta hakemassa akku tänne sitten, jos ei lähde. Pitää kaksi kättä olla tuohon. Joo. Niin ilmoitan, että mitä miten sitten. Eli kun tää tänne sitten. Nuo pitää laittaa. Puhuttaa. Nyt puhuttaa. Nyt kun kotiin pääsin, niin me viskon tuon akun seinään. Tuo entisen tuosta. Hevon kuuseen lentää, saatana tuommoinen. Mie otan nyt tuota. Mä kävelen tuosta ja otan kottikärrin. Kalloskari otan tuosta yksi pyöräisen kärrin ja sitten sen mersuakun tuon tänne. Ja kaapelit. En tätä muita saa, kun ihan sököä on tuo. Kunhan tuon paskapiehän ei tartu tuo paskapiehän, tuo homma ei kantapiehän kautta tarttu. Miten kävelemään tuon? Joo, kävellään tuo. Onneksi tämä nyt ei niin pitkä matka ole. Niin kun otan liinan mukaan, niin mie ryökänäpä on tuon kottikärin tulemaan tuon perästä. Mie tätä kävellä. Silleen mie tienne. Otan liinan mukaan tuota. Ei pitäisi tuomaan, kun se pitää se akku. Akun laittaa kaas lastin lauvoille tuohon. Kun se pitää, se autoakku pitää tuohon. Lastin lauvoille sopii sen. Kahan mei kahan sopiiko se. Tää on tätä välillä aina. Tästä on poutinut heinä, jun mittakaan. Niin en tiedä tuota kaivua, jos tarkastaa vesi. Monelta on loppunut kuulemma. Kaivo on niin tyhjän kuulemma, että kuvattuu kohta nuriin.
Olen vaan kuullut tuota kylältä, että on. En ole tarkastanut. Tämä viskasteltu kaavo kans työnnyttää pois tuolta. Ja naruotto ja siihen otto. Se eivät kanki laittu ja sillä mitata. Onko miten paljon? Vähän on ollut satteet. Metrillä on vespuun järvestä ainakin. Tähän loppukevennys. Nyt saavi sammuttoja. Nyt saavi sammuttoja. Nyt ei tuota. Hyvin se tuo kärri tuli tälle. Perästä tuli. En tullut monta kertaa ryppi tuossa. Haantelit vielä on tullut lämmin. Joo, siinä akku. Akku tuli hyvin siinä ja on se tää mönkiä. On se tää mönkiä. Vitti, jotti alkaa olla täynnä nauhoi. Tää mönki on aika hyvä tuota tälle. Kärri perässä vaan. Nyt alkaa vielä riittää tätä nauhoa jo. Ala riittää. Tuossa tuli tuo. Akku sopii hyvin tuohon. Mie puran nyt tähän hökötykseen. Tuossa tuli nuo kaapelit. Kaapelit tuli tuossa mukavasti. Saa pihan oromuut ajettua nyt. Lehti on täynnä joka paikka. Vähän ihme tota. Koivu ei pidä laittaa pihammaa. Se on ihan jatkuisi. Näitä tapi olla. No sisällä asti jo tuolla olijat mennessä. No niin, nyt lopetetaan tää. Katsotaan mitä. Mitä tullaan seuraavassa. Ei nyt mitään. Ei ole mitään projektia, enkä tiedä mitään projektia. Jos mie tiedän, niin mie lähden oikkisen töihin sitten johon niin muuan. Kohta vaistaa aurinko. Minulla on nämä projektit ja tämmöisiä. Nämä minulle riittää. En rupea tekemään montaa kuukautta mitään. No niin, kiitoksia kun olitte mukana. Minä rupean purkamaan näitä. Ja paljon oli kello. Niin. 11 vasta. No niin, ei muuta. Viikonloppua. Moi moi.